Siis sammumaton jano. Todellisuus on hetkittäin viinaa. Ilman hauskaakin voi olla viinaa. Joo, hyvässä ja pahassa. Pidän pullokeräys, mummot rahassa. Trip maksa, goodbye aivosolut. Edessä viskii ja kylmä olut. Hippis, jeppis, jebulis. Hallitut koomat, Petri on hepulis. Otan hörppyy, Irvin imu. Mulla on jano, anna hirvin limu. Ja missä mä oon? Mä oon kännissä, missä sä oot? Ja lukossuja